sisäänpäin 3,5 volttia kerien on siis tämän tulevan hypyn tarkoitus olla. (3,2 kerrointa eli 0,4 enemmän kuin äsken nähty Kalonjin hyppy. Jäi menee yli. Se on epäonnistuminen Laura Marinolle. Voi harmin paikka edellytyksiä vaikka mihin hän hyppäsi 72 pisteen hypyn karsinnassa ja se onnistuminen silloin siivitti häntä pitkälle kilpailussa, mutta nyt lähtee sitten aivan toisella tavalla liikkeelle tämä loppukilpailu. Viime vuoden hopeamitalistista on kysymys. Eteenpäin 3,5 volttia taittaen, jota näimme tuossa avauskierroksella useampaan otteeseen. Parempi kuin avaushyppy, totta kai. Avaushyppy jäi alle 50 pisteen. Hyvät nopeat voltit. Oikein hyvä veteen tulokin. Ei tässä pitäisi myöskään olla mitään. 63 pistettä. Siinä oli siis 3 tasan kerrointa, joten se on seiskoilla saavutettavissa yli 62,9 on tässä kerrointa, eli kokonainen piste kertoimessa enemmän kuin edellisessä, eikä tämäkään vielä ole niitä vaikeita hyppyjä. 3,3 on tämän kilpailun vaikeimman hypyn kerroin. Hieno! Hieno! Marino epäonnistui tässä hypyssä jollain tavalla. Alkukilpailussa sai silloin vain 46 pistettä. Nyt tulee kyllä paljon enemmän. Vete 73,95. Todellisen onnistumisen paikka. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittaen kerroin on 3,2. Hän on 10 pistettä pronssimitali sijan takana, eli nyt tarvittaisiin sellainen 75 pistettä ja homma voisi mennä jännäksi. Ai, ei siitä nyt ihan tule, se näytti volttien hyvältä. Mutta veteen tulo on se, joka on ongelmallinen. Hän ei ole valmis, eli se jää vajaaksi. Ja siinä ojennukset vähän irtoavat. (54,4) ja ei voi haaveilla mitalista tänään. Laura